Varola. No niin. Vesto. Puhekielto. Ei ollut, mä pelaan. Perttu on lain puhekielto jossain vaiheessa, se tulee illalla takas. Missäs puntti? Varmaan keittää teetä. Niinku mitä helvettiä? Mikä... Hei, mitä vittua? Mun baari tykkää siitä. Oi. Onks mun baarin Facebook? On. Se on niinku jo arvostettavaa, mutta... Tää vetää vähän Jounin kauppaa täällä, joo. Baarin kauppaa. Mikä helvetin Jounin kauppa? Sä asut siinä naapurissa, sä et tiedä. Paha niin, tässä. Pojat. Pelakkaapa sitten kunnolla. Noni hei. Koska... Noni. 4v4. Pojat. Kai Remo osaa pelata ihmistä vastaan. No, niillä on sit masonsia. Niin jo, voi vittu. Ole hiljaa sinkin banaani. Mä sidon taas. Oi. Vittu se oli komea. Oliks kolme buksoppilla ennen syötä. Mitä vittua? Mä buksoppasin ja Remo mun mielestä vetti. Varmaan nopein aloituksista tehty maali. Tuo oli komea. Ruma oli. Mä en sano syöttöä. Rumpu pääsi, kun sulla paukku äsken. Ei. Haisoo. Töräytteleks sä rässiä? Remo. Go Remo, go. Fuck yeah. Oh shit! Nice! Oho, sinne tulee oikein koko englannin arsenaal. En mä ihan turhaa seisomaan. Vittu, että on kusi hätä kyllä, mutta ei oo onneksi. Se housuu, tai purra. No en mä nyt voi... Hei, rumpu tipottelettiin. Rumpu. Liruttele silleen pikkuhilä tehtiin kuivaa, kuivuun välissä. Pitäskö koittaa? Kyllä ois äiti pojastaa ylpeä sen jälkeen. Joo, hei. Hei, ikkuna on auki ja anna mennä. Se ei voi sanoa mitään, kun se pelkää hämähäkkiä. Nyt meni ohi. Sit se vaan housu oikeesti. Bug. Mikä toi? Jos tää haisee paskan, niin miten mä kuseen? Niinpä. Paska on tää ihan kehari. Jos sä olet vammanen. Jos sä olet vammanen. En mä tiedä mistä. Juu, Perttu on tekisty mitään. No niin. Potti, go, go, go. Fuck. Ei vaan, että sä saat. Oi! Oi. Remolle hattutemppu paskamaaleista. Ei oo. Niin, ei ole. Hei, vittu! Kyllä mulla on yks tuijun kauan. Tää oli eka kerta, kun rumpu pitää nolla vieressä kyllä sen takia. Ei. Eihän sitä torjuntaa ei heru. Puol peliä pelattu ja torjunnat Remolla. Ei! Hyvä Remo, oli. Onks sä tehny hattutemppuun vielä kertaakaan? No tein mä siis parris, kun muistaks. Ai niin. Remo, sinne pisti se. Remo on täs luottomies, sillä kannattaa syöttää. Ei! Tää on aika kerta, kun Remo tekee kiekkoon, se jotain nyt hyödyllistä. Nyt roikkuu Remon maali ilmassa. Mulla on kylmä. Katsotaan, se on varmaan kun mä en saa töitä täällä lainkaan. Rummulle eka. No niin, siinä oli torjunta. Onni. Yes! Nyt hiljaa. Mä menen sit ajamaan sen, jos se susta sieltä tulemaan. Noin. No niin, katso, niin. Menetit kiekon. Pelle. Ja... Kannattiko pelaa aikaa? Pelle. Paskamaa. Kato, siinä käy. Paskamaa. Ja niinku mulla yleensä niin ei syöttää, kun mä näin ite hakemaan, että hän ite. Jeesus. Rumpu hyvä. Sitten joku... Ja Santeri joutuu sinne boksiin. Varmaan. Neljä! Mitä tää? Mistä mä noin montaa oon saanut? Mutta siis ku... Oi, nyt on, nyt saa kyllä Reino syötön tähän. Missä lukee voinmaku? Voinmaku? Estää sitä veskaria. Reiska kävi vähän syöttämä. Oho, siis Reino piste, oi. Ei. Oi vittu! No niin, siihen ne kehumiset jäikin. Vittu kun meni polvilleen. Voittoon asti taistelu. Oi! Oho! Remo, tee se maali joskus. Oi, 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 oi! Kolme paskinta maalia ikinä kaikki Remolta. Oi. Tää oli komea. Oi! Ja mä en saanut syöttää, eli oli arssista. Remo on tullut kolme ihan hirveet paskaa.
Remo on hyvä pelaa ihmisveskaa vastaan näköjään. Mä en. No niin kuule, ota musta kiinni nyt. Valsu, sä häviät sen. Mä näen. Oi, perkele. Oi, kyllä se iso osa. Oi. Hei, muuten. Oi. Hei, Remo, siihen videoon sun on pakko se editoida ainakin semmonen yksi hieno hanska heilautus. Joo. Joo, ja se vaan haluoi. Jam. Oi. Tosta tuli ääni. Aloin kattoo ensisilmäyksenä siis tosiaan. Oikeesti toinen taklaus hailattiin samat pätkät putkeen. Mitä helvettiä? Saiskohan oman tanssin ton Hello Darkness My Old Friend? Tai Who Can Say Where The Road Goes? Se on kans hyvä. Miten vittu ottiko toi meidän potti ton kiinni kädellä? Mitä helvettiä? Mitä? Kato mitä rumpu pari päivää sitten toi Virot Gamer parhaat palat osaan kolme. Oli muuten vähän erikoista heosteita siinä videossa. Joo, se on aika hullu edit. Ja muuten rumpu pari kämpiä oli siinä Remote Gamer. Remote Gamer. Miksi sä oot laittanut nimeä Remote Gamer? Ois hyvä. Hyvä rumpu, helppi hyvä peli. Voitto. Siis rumpukin pelas hyvin maalissa. Ai je. Joo, mä kyllä lopetan nauhoituksen toinen. Ai je, All Star Alumni. No vastustajakin oli 8-2, kun te vähän vetelitte. Mä lähden nyt varmaan takas jossain vaiheessa. Aha. No morolla sitten, juu, tältä erää. Se olisi hyvä idea. 40 laukausta. Hei, rumpailla nyt vielä lähe, on 12 asti. En saatana oo, kun mulla on koulu huomenna 8. Mitä väliä? Mä menin viime on 3, et nukkuin ei oikein enää höllä. No uhuhaa, ihan on melkoinen hurja pää. Kyllä, kiitos. Kiitos noista sanoista.